Täytyy saada vähän pienempää puuta, et palaa kuumemman liekillä. Oligerst Virlander, eli johdan tätä muonitusryhmää tässä tämän harjoituksen aikana. Paunonenhan se on. Paunonen valta. Korpraali, muonitusryhmän varajohtaja. Ratsumes Hertel. Oligerst Mähönen ja oon huoltopalveluvaltuuseen. Oligerst Sammi Putkonen Hämeen rykmentistä ja toimin tässä muonitusryhmän kouluttajana. Jees, eli aamupuuro on tekeillä. Se olisi tarkoitus saada tuonne joukoille 6 mennessä jaettua. Saavat aamulla vähän murua rinnan alle, niin pysyy toi taistelu. Taistelukunta on noinkin yllä sitten taas. Tänään ollaan 3 aikaa herätty kaikki. Ja 6 mennessä tämä pitäisi saada jaettua. Eli 2 tuntia vai 2,5 tuntia tuo jako valmistua puuro, kun tässä saadaan jako valmiiksi siihen 5:30 mennessä yritetään saada, että se on sopivan lämpöistä, että sen saa jakaa noihin pönttöihin ja sitten siitä tulee 6 on nouto tosta noutopisteeltä. Meillä on 110 on muonavahvuus tällä hetkellä. Tästä tuolla on puuro saatu tehtyä, sen jälkeen ruvetaan tiskaa keitintä ja laitetaan vähän valmiiksi sitten seuraavaa ruokaa varten jo puut ja vähän katsellaan, että mitä siellä olisi seuraavaksi tulossa sitten safkaa. Ja kyllä tässä no lepoa tulee, viimein ollaan nukuttu varmaan pääosin pyöreästi 5 tuntia, että kun oli vähän häslinkiä tuossa eilen, että saatiin paikat valmiiksi, niin tänään toivottavasti päästäis vähän aikaisemmin. Kyllä tässä lepoaikaa tulee 2 tuntia varmaan pyöreästi ruokien välissä, ennen kuin joutuu sitten tulee taas valmistua. Juu, ei ole pitempiä, että jaksottuu ja sitten illasta se riippuu taas, mitä saadaan, että mihin aikaan päästään nukkumaan. Elikkä tässä on tää jakopaikka tai noutopaikka. Tässäkin Oligerst opas vie sitten meidän torjuntajoukkueelle niin 3 eri paikkaan kaikki ruuat kerrallaan. Elikkä sieltä ei tuu hirveesti autoja pyörimään tähän, että tää on hyvä, että saadaan hoidettua tää tällaisella, että yksi tulee hakee kaikkia ja jakaa ne siellä. Muonitusryhmässä aina on yleensä löytynyt hyvä ryhmähenki. Miehet oppii tuntemaan hyvin toisensa, sitä kautta se tekemiseenkin vaikuttaa. Semmoinen periaate, kaikki auttaa kaikkia.